Virkaan astujaispäivä lähti käyntiin astelemalla punaista mattoa pitkin presidentin linnaan. Stubb vilkutti hymyissä suin kameroille. Hetken kuluttua poistuttiinkin jo kohti eduskuntaa. Haukiolla ja Ines Stubbilla oli aika identtiset asut. Stubb ja Niinistö meni eduskuntaan samalla autolla, poliisia nähtiin ympäriinsä katukuvassa. Eduskuntatalolla Niinistö tarkasti viimeisen kerran kunniakomppanian ja sitten siirryttiin eduskuntaan. Presidentti Niinistö piti viimeisen puheen eduskunnalle. Hän osoitti sanansa myös erikseen Stubbille. Teille uusi presidenttimme. Sitten oli sen aika. Minä, Kai Göran, Alexander Stubb. Alexander Stubb antoi vakuutuksen ja näin hänestä tuli virallisesti Suomen tasavallan presidentti. Puheen jälkeen oli vuorostaan Stubbin vuoro tarkastaa kunniakomppania. Toinen odotettu hetki nähtiin presidentin linnan parvekkeella. Kansa odotti ja odotus palkittiin. Tämän jälkeen nähtiin vielä puheita, hyvästelyjä ja Niinistöllä sattui myös pieni kättelymokakin. Sitä ei kuitenkaan ole kaikkea.